vitsi, tää on tää silta tämmönen. Mitenkäs tästä? Otta tää. Wow. Mitäs katsoa? Me mennään tätä vähän alempaa tässä. Mites Otto? Otto miettii kovasti. Oi, jännittävää! Mistä sä tää? Tule, tule Otto. Tule. Otto, siinä on mustaa torvi sieltä. Onko mustaa torvi sieltä? Ei, se tulee tosta hei kurasta nyt. Se tulee siitä. Onneksi se on hirveen märkä. Hienosti Otto. Hienosti. Hyvä. Hyvä. Tule. Niin, selvisi. Vasemmalle. Mun mielestä sieltä voi olla. Kierretään sinne. Tänne. Olis täällä Berfutit vähän kastunut. Täällä on sen verran koskea polttaa. Oi, onpa vähän märkä. On vähän suota. Täällä käytiin viimeksi talvella. Hei, tuolla on taas toi. Käytiin talvella täällä. Silloin jo löydettiin tää. Tää. Boksi. Ei me vieläkään olla ruvettu keräämään noita, mitä noin nyt on siis tota, mitä se onkaan kun etsitään noita aarteita? Mitä se olikaan kun etsitään noita aarteita? Geokätköily. Niin. Vieläkään ei ole ruvettu geokätköilemään. Vaikka silloin talvella puhuttiin, että voi vitsi, nyt voisi aloittaa kun meillä olisi tossa eka jo. Vaihtako sinne juoma, kun siellä on musta? Joo. On täällä vähän puolukkaakin. No ne on raakoja. Oi. Vaihtapa sitä mustikkaa, miten makea se on. Tänne. Onkohan tähän kukaan pissinyt? Tuossa näyttää, että olisi kyttää puolukkaa. Oi. Menee tietenkin näin tummaksi. Nämä on kyllä tosi tumman näköisiä, että... Oho. Ihan tummia. Mä maistan kanssa. Joo. Mutta noin tuo. Onks tää nyt juolukka? Mitä tää nyt on? Tää on tää korkea. Onks tää nyt juolukka? Niin tääkä sit se on sianpuolukka. Aa. Kato, siinä mato onkin. Niin on. Mä just sanoin, että siinä on. Niin se, niin. Onko? Aa. Saakohan täältä kalaa? Ritsi. Tippu päähän. Sitten kahvinkeitto. Täytyy huppun päähän. Pitääköhän munkin laittaa? Istutaan siihen. Siihen ja... Mä katsoin tuossa oksa, kato mihin tuo on roikkumaan. Niin joo. Ai sulle se luu vai? Mitäs kun sua saa heti luu kuule, kun olit näin reipas kuule. Missä se onkaan? Mitä löytyy? Odot. Saa ottaa. Oi.
Hyi. Et sä tykännyt luusta? Eikös mulla oli jotain muuta roskaa? Se kohan paikki. Näkee, että sulla on liian kauan kuin tästä edellisestä. Me käytettiin trangia viime kesänä isohiekassa, kun oltiin yötä siellä teltassa. Silloin syötiin aamiainen siinä rannalla. No ei voisi vaikka palaa loppuun. Niin, eihän Otto mene sit yli kuitenkaan. Pitääkö mun laittaa huppukuut päälle? Meillä sataa selleen. Lasitkin on vähän tällainen. Tarvitsä siihen sitä lusikkaa? Ei. Panee sun. No sun mä mun tietysti. Joku ruokalusikka se on sitten se. Niin. Kyllähän se sen. Joo. No minä kipsautin. Näkeehän sen tästä, mä otan kannen kautta. Et sä ota kahvia varmaankaan. Ota. Meillä on pikakahvia. Ehkä toi. Laita sullekin. Vähän enemmänkin. Tuossa olisi eka. Otan tosta tuon. Se ei oo kyllä siinä. Otan sitten käteen. Kun Otto on näin. Koskohan tuo? Sä saat sen. Otto menee alta pois. Toisessa on kyllä paljon. No. Mennäpäs pois nyt. Nyt sun korva jo putosta. Ui, mun perustaa. Onko se mun vai sen? Tää oli mun. Eiku, joo. No. Sä olit karhu ja mä olin hirvi. Otto, siirrytään. Tekohan tässä tarvitaan. Voi laittaa vaikka lisää. Niin, maistetaan. On tota niin paljon totoa, että mä laitan sammuten. Joo. Oliko se niin, että sit se vähän saattaa vuotaa? Ei se ollut vuotanut yhtään. Joo. Niin, se on niin tiivis. Lasit ihan pisaroissa. Tän takia mä en yleensä retkille laita lasia. Mä teen kokeilla, millaista on olla lasein. Kai, aina. Mä ajattelin, että sä et kaata, jos sä kaatasit sitä maitoa, kun mulla olisi hyvä ote. Mä en ollut irrottavissa. Toi on kamera ees takapuoli koko ajan. Mitään näyttää. Noni. Täällä on kahvia. Sä sait jo luun. Joo. No niin. Mitenkä tän saatais? Nää. En mä saa laittaa. En mäkään toi laittaa. Luulee koko ajan, että saa jotain. Sä oot syönyt juotto omaista. Ei olisi pitänyt sulle näkään heti antaa, koska sit sä et haluut koko ajan kaikki. Onko lilla ihan? Kiitos. Siellä oli voimakaura ja sitten appelsiinisukka. Niitä oli sekä että. Tai niitä oli yksi ja yksi.
voidaan myös puolittaa. Saisiko tuon sinne, niin mä en vahingossa laittaa tämä päälle siihen. Aloitan tuon vaikka. Joo. Sataa ropiisee. Mä luulen, että sä et ehkä juosta. Ei ole ota. Ei ole. Aja. No. Aatti, jos mä en syö jakka kokonaan. Ei oo tuolle mitään. Ei oo. Loppu. Ei oo. Loppu. Hyvä makunen. Sä sait jo luun. Hyvä makunen tää voimakauden. Onko se maistu tätä? En. Ei oo. Hyvä makunen tää appelsiinisuklaan välipalakeksi. Se on niin semmonen raja tulee. Mikä se raja on? Semmoinen veden lämpötila, se tuuli tekee ja se. Silloin kun oltiin talvella, niin ei tajunnut, että tää on niinku tota maata tohon asti oikeastaan, kun se jää oli niinku tonne. Tää varmaan menee joskus umpeen. Suolampi. Nyt kerran sä saat vaikka sit, kun mekin syyn. Ja söit jo suun. Loppu, ei ole enää. Loppu. Onko kyllä? Ei. Sataa. Aha. Kato nyt. Tehän muuttaa lasit pois. Eikö tätä voi jotenkin käydä? Eikö täällä oli semmonen... Oho, nyt se visko noin mättää tonne. Otto. Tonne keittiin. Täällähän on tämmönen, kun täällä olisi typähän. Otto, tänne. Tule. Tänne. Tule. Tule tänne. Hyvä. Hyvä. Tuli vaan karhu. Tuli karhu. Älä kaada mun kahvia sun kuumaa. Tos, etsi. Etsi. Tos. Häiköhän sitten tulee joku. Kaita näin. Karhu se oli. Oliko se karhu? Joo. Tuli vaan karhu. Niin, mutta se tulee joku toinen koira. Oliko lisää se? Se on toinen puhti kaura ja sitten toinen apelsiini. Voimakaura. Se on sun. Mä en tiedä, syönkö mä enää. Mä yritän löytää toisen. Se on niin oikein päin. Olisiko tuo voimakaura ollut niin kuin alkuruoka ja appelsiinisuklaa? Ei oo. Ei. Tää on vähän niinku, tää on vaan shmishmishten ruokaa. Oliko tarpeeksi vahvaa? Joo. Oikeastaan ihan tunnelmallinen tunne ropiseva sadekin, eipä ole hirvikään. Ajankulukseen vaikka laskea noita pisaroiden määrää tuossa veden pinnassa, montako niitä on. Mitä siellä vuhkut? Mitä? Mitä siellä vuhkut? Ne on ollut kyllä hyvät mukit. Nää mitkä ne oli? Nää oli Muurlan emalin mukit. Nää on meillä ollut kyllä käytössä. Se olisi niinku 2 viikkoa, niin lähdetään pohjoiseen. Otto! Ei sinne. Ei. Otto, tänne. Pitääkö sinut laittaa hihnaa, kun mä en luota sinulle yhtään? Pitääkö?
Mä oon niin ärsyttävä sun kanssa. Kun mä en sua ihan voi luottaa. Mä heidän tonne. Etsi. No etsi, sulla on nenä. Siellä jossain se on siellä. Hyvä, hyvä Otto. Hyvä. Etsi, etsi. No. Onko se löyvä? Tämä olikin nyt silleen, että tämä oli etsileikki sulle. Se on lintu, Otto. Se oli lintu.